Näette mun Discord-serverin. Näkyy tässä. Moro, mä oon GG Uunit. Keksin ton päästä. Pelaaja ei käynyt. Tarkistan sähköpostin kohta. Lisää ensimmäinen sovelluksesi. Mitä hiilää? Mutta tulee eka viesti. Moro, miten menee? Käykää ottaa ihmeessä haltuun ja... Mä oon paikalla. Mä oon paikalla pitkälti joka päivä. Mä oon silleen joskus... By the way, mä oon joskus Sammarilla viikonloppu, niin silloin mennyt paikalla, mutta... Mä oon melkein joka päivä paikalla ja... Mä pelaan Windows 11. Tää on Windows 11, mutta siis... Mä oon melkein joka päivä paikalla. Tänne. Ottakaa haltuun, jos te haluatte nähdä jos te haluatte tietää, mitä mulla tulee videoilla. Niin. Eli. Juu. En mä tiedä, mitä tehdä. Ai niin. Minä kohta tuohon, mutta... Kuten teillä jutella mun kanssa. Ai niin, mä oon joka päivä kans puhekanavalla. Mä oon joka päivä legit puhekanavalla. Hetkonen. Sulla on säännöt päällä. Okei, en mä jaksa. Eli mä oon puhekanava täällä. Tekstikanava, puhekanava. Mun yleisiä molemmat. Okei, nyt mennään siihen asiaan, kuinka päästä mun kanssa pelaamaan. Teidän ei tarvitse laittaa mitä teet koodia shoppiin. Teidän täytyy seuraa tiettyä Fortnitein mapin tekijää. Tai niinku, siis en mä tiedä. Teidän täytyy lähettää, ai niin. Tämä on mun tekstikanava, niin teidän täytyy lähettää sinne kanssa. Nämä tehtävät mä teen sitten huomenna, mutta ehkä tämä sovellusjuttu mä teen tänään ja en tiedä. Kohta ehkä, mutta en mä tiedä. Huomenna ehkä huomenna. Eli kuinka päästä minun kanssa pelaamaan. Ei mulla ole tämmösiä settejä päällä. On mulla kans pro-setit. Laitetaan vaikka ne käyttöön. Kaikilla on varmaan se Juice Words. Kaikilla varmaan on tää Juice Wordskin. Jos tää ei ole, niin ja mä kärrään teitä, jos te ootte huonompi kuin meitsi. Eli te menette tänne hakuun. Kirjoitatte tässä. Ja kirjoitatte tänne. Palataan kohta video. Simbatskin on teillä, kun on tästä. Mutta te menette tänne. Kirjoitatte. Näkyy vähän huonosti muut. S-imbots. Tässä on tää tili. Voit sä pikkusiskolla vähän hiljempaa. Panette Faithful-tie. Ja lähetätte mulle kuvan siitä. Tai videon, kun te laitatte sen Faithful-tiihin. Mut moro.